Tervetuloa tänne Akaristanin rajalle tarkastamaan passeja! Onpas vähän pikkelsimössöä tämä videopeli. Taidankin mennä tuonne asetuksiin ja laittaa vähän paremman laatuiseksi grafiikat. RTX on. No niin, nyt näyttää paremmalta. Hyvä vitsi! Tehtävänä sen toimia paikallisella rajavartiolaitoksella ja tarkistaa maahantulijoiden tiedot. Jätkä on silleen käsi! Lev Umitenko. Tilanteesta riippuen voit päättää, pääseekö henkilö sisään vai käännytätkö heidät muualle. Joo, samannäköinen jätkä. Erkeistä tuli Sergei, ei ollutkaan kuin Miralan. Eraljev, HMS, löytyy tuolta kasikkoälle. Hetki, vitun mismatch. Ette saa! Potkodi kurva! Satana! Ozturk. Nimi väärin. Passinumero. Sekin väärin. Expiration date. Nyt ei oo kyllä sun päiväs. Ihan erinäköinen jätkäkin! We suspect that a driver who did not stop for inspection yesterday will try to cross the border. I hope everything is all right. Varmasti. Hei! Hei! Jumalauta! Revitään autoa sit vähän enemmän vielä irti. Häh? Kun löydät tarkastuksessa jotain aivan laitonta! Kuljettaja pistetään rautoihin ja viedään valtion louhokselle pelaamaan Final Fantasy 14! Tämän viestin sponsori Square Enix. Hei, sinä siellä! Onko sinulla paljon vapaa-aikaa? Etsitkö merkitystä elämällesi? Haluatko tekemistä päivillesi yksin tai kaverin kanssa? Mutta et halua maksaa maltaita kallista harrastuksista? Siinä tapauksessa voin ehdottaa teille Final Fantasy 14. Tämä peli on kattavalla tarinalla varustettu tekemistä täynnä oleva MMORPG, jota sinä pääset nyt kokeilemaan ilmaiseksi! Klikkaa videon kuvauksessa olevaa linkkiä, niin tuet kanavaa, ja voit pelata Final Fantasy 14 aina level 60 asti, ilman peliaikavaatimuksia. Pelistä löytyy suunnaton määrä tyrmiä, sidequesteja, kräftäämistä, glamour-muotia ja minipelejä, muun muassa Manderville Gold Saucerissa. Kaikki pelin ammatit ovat pelattavia yhdellä hahmolla, joten voit valita mieleisesi. Älä vahtaile turhia, testaa Final Fantasy 14 jo tänään! Jahuu! Kysy vaikka näiltä tyypeiltä! Paras peli ikinä. En ole koskaan pelannut mitään näin hienoa peliä! Final Fantasy 14, linkki videon kuvauksessa. Thank you for fighting for this world. Mainos loppu! Tsekakaa! Oh my god, asuntovaunu täällä näin, missä, voi juma, oma aggregaatti. Täytyy ostaa omat pensat siihen tai jotain. Herra jeesto, tämähän on luksusta. Kahvikin ilmaiseksi. Nice. Soitan valmiiksi. Ei kiinnosta. Kaikki muu näyttäis olevan ok. Sulla on täällä kontrabändiä. Hei. Täällähän on kontrabändiä. Ei kuulu sulle vai? Mulle se kuuluu. Tollaset jätkät laitetaan selliin. Sulla on siellä kaveri nyt. Eli siellä on tollanen tila ihmisiä ja sit on kontrabändi tossa. Alright. Ettäkä sit snorttaile niitä kokaineita, et polta niitä tupakoit perkele. Kaiken joudu itse tekemään. Ottakaa vittu kiinni siellä, vaikka toisistanne jos pelottaa. Nyt mennään. Talla pohjaa, Jeesus ohjaa. Latua saatana! Ajo puuhu. Enemy overrun of gang troops. They will try to recapture their comrades or reclaim the stolen goods. Ihan jännittävää, et tollakin voi tapahtua. Okei, no se, että se tapahtui vitun välittömästi sen tuultipin jälkeen, nyt vähän ehkä tota vituttaa, mut kiva. Mutta se on niinku tosi tyhmää, että tämmöisissä videopeleissä se jännitys laukee sillä, että satanan peli kertoo sulle niinku rikkoo neljännen seinän ja on silleen, että hei, sua sit muuten saatetaan vitun ampua! Ai, voi ei, toivottavasti niiden tapahdu. Selvä. Ice Axe ja Fire Axe. Onks sulla kans Thunder Axe? Mulla on kysymys. Jos mulla on aikaa päivässä tehdä tätä kaikkea shittiä, niin kuka hoitaa borderia tällä hetkellä? Ja toinen kysymys. Jos teillä on mahdollisuus tehdä ilman mua niitä border checkejä, miksen mä vaan tee tätä koko päiväisesti? Tää nyt on tosi outoa. Menekää tää tommoset seinää ylöspäin. Testataan. Ei testatakaan. No mut hei, nyt mä kuulen paremmin. Tämähän on hyvä. No taktinen tuuletusikkuna tuohon. Sitten mä pääsen upgradeaan tätä mestaa, että ei olisi näin saatanan läävä. Hyi, olkoon! Cargo list. Refrigerator. Cement. Petrol barrel. Soap. On vaan yksi toilet. Väärin meni! Cargo list. Väärä! Kuva! Yhtä surullisen näköinen jätkä. Kohta vielä surullisempi. On ajan jätä pot. Niin, potta puuttui. Minkäs teet? Mikä saatana? Hetki vitunen! Pelaton mies! Herra jestas! Could you step out of the vehicle, please? Älä vittu rupee vittu. Et top. Sanoi hei! Mikä se yli jätkä nimi oli? Vitali! Voin me juoda tää viini.
Se on Monster logo. Hazardous Chemicals Monster logo. Kaikki on väärin. Onko sama mies edes? No en tiedä. On kyllä niin ruma mole. Ette päässeet läpi. Valitettavasti haku ei tällä kertaa osunut teihin. Siisti lätsä. Harmi vaan, että sä oot vittun kriminaali. Mä tiedäsin nyt jo. Stop the fugutive! Juman kautta! Viipaa buubaa! Saat valtiolle puomin velkaa! Autosivuun, saatanan kriminaali! Täällä ei ruveta kattoon tollasii persläpiä, pyrkele! Possut kumoon! Teen susta jauhelihaa! Ja pamppua! Onkohan noi edes oikeet eläimiä? Jesus Christ. Näillä on joku ihan kunnon tygit. Sergeant Gavrilov gets along with criminals. Anteeksi. Vaan koska niillä on konepistoolit, commandopipot ja maastoasut, ei tee niistä kriminaaleja. Mä haluan vaan sanoa, mitä jos niillä on kertausharjoitukset meneillään tää soomille? Okei. Mä en mahdu tästä ohi. Odota. Ai. Property maintenance, personal salaries. Personal salaries. Mikä takia mä siitä maksaisin? From now on, you are on your own. We will no longer support you financially. Eli musta tuli rajavartiolaitoksen yrittäjä. Niin kuin joku vitun K-kauppias. Mun täytyy hoitaa niin kuin varastoarvot, mun täytyy hoitaa kiinteistöhuolta, mun täytyy hoitaa sitä kaikkea. Satana. K-rajavartio. Täällä ei sit kiusata! Se on taas se S-merkki. Sieltä tulee S-kauppiaat, se on se käärmin merkki. Hetkinen, kuka tää on? Paha aika kasvattaa parta kuule. Mein Jäger. Katsoo sillä, that's our word. Hetki vitunen! Juman kautta! Alkohol! Please take this money and let me pass. Paljos pistetään? Se onkin lakaristanilainen. Mitä jos se on vaan liikemies? Tästä. Tuksaja, chubachista! Yes. Aivan mahtavaa päivää sulle. Aivan mahtavaa päivää sulle. Kaveri myy vähän viinaa, kotiviinaa tehnyt. Mitä sit jos siitä lähtee näköön? Sieltä niin. No ainakin tää on ääni eristetty. Terve. Sä oot heti epäilyttävän näköinen, kun sulla on ne satana handlebarit tollain noin. Rehottaa. No niin mä arvasin! Just wasting my time. Ootas vaan. Mitä vittu sä selität, että you won't find anything? No nyt mua rupes epäilyttää, löydäks mä täältä jotain? Mua rupes etsimään. Häh? Mikä tää kommentti oli? Pitää mun ruveta tässä etsimään jotain? Tässä vaan pitää se turpa kiinni tällaisessa vaiheessa, jos minulta kysytään. Joo, ihan oikeat asiat sulla on. Harmi vaan, että sä et muun muassa tuoda niitä tänne. Näkemiin. Voisitko astua ulos ajoneuvosta? Täällähän oli satanan kokaiinia. Pitäisikö mun laittaa se ensin pakettiin ja sit vasta ruveta? Mitä helvetti? Alarm! Mistä niillä patjat? Sen voi sohkata rusniikin! Mistä päin? Hei! Oh my fucking god! Sieltä tulee paljon porukkaa! Ei mun mökki! Jumalauta! Now it's person anal. Onneks tää plywood koppi suojelee mua granaateilta? Vahvaa vaneria. Arganistina nastin nini astiasta. Mut hei, mä en saanut sitä yhtä jätkää nyt vangiksi. Tää oli nyt maailman paskin ajoitus. Se vaan lähti pakoon täältä! Ja se jätti sen vitun jääkaapin tänne! Saatana, nyt mun täytyy viedä toi johonkin kierrätyskeskukseen ja maksaa siitä 30. Helvetti! Zafar Ormonov. Haluatko sä nostaa jääkaapin? Oikein. Sä oot eri tyyppi. Mä oon pahallani, mä en voi päästä sua. Miettikää, et pääse takas kotiin, jos sä oot leikannut partas, kun oot ollut ulkomailla. Joo, kaikki muut tsekkaa ja tää karkolisti on ihan fine. Sulla on tässä passikuvas viikset. Kasvatappa takas, sit pääset takas. Kannattiks shaveata vit? Sit se joudut olemaan kuukauden jossain paskamaassa, etkä pääse kotiin. Miten paljon sementtiä voi mies tuoda? Ei taas näitä saakeli jääkaappeja. Et sit jätä tätä jääkaappia tänne, I swear to god. Pile drivea sut tohon nurmikolle ja paneen sua perseeseen. Nimen sait oikein. Hysilisili. Hienosti tehty, Paveli. Okei, kello on 4, hädin tuskin. Olisiko tää jotain sidequesteja, mistä vois saada vähän fyffeä vielä? Tajuatteks te, että mun täytyy korjata tää auto omasta taskustani, saatana? Kyrvät!
Niin itse asiassa aika jännä, että ne rupeaa ampumaan sitä autoa. Ja sit kun se pysähtyy, niin ne jatkaa sen autoampumista, kun siellä on ne kaikki kokainit, mitä nyt tää varastaa. Tästä vähän tyhmiä. Terve vaan. Eikä noistakaan saa 109. Melkein fiksumpaa vaan snortata itse sitten, saatana. Mitä vittu? Hei! Ei mulle edes oo! Mun suoja! Jätkät, ei mulle edes oo mitään! Raidatkaa toi vitun poliisiasema nyt, herra jestas! Idiot! Mun auto! No sekin vittu kato! Hei! Jumalauta, mitä täällä tapahtuu! Kai mä vitun kävelen sit loppumatkaan. Ei helvetti. Äijä. Noni, mennä. Fucking drive! Kiitos. Ralats meno! Itti kyydistä. You communist trash. Because of you, my family barely made it out alive. I hope you are met with similar fate someday. Ha! Joke's on you. I have no family and no friends. Is this really necessary? Mitäs helvettiä? 4 goats! Mitä? Tuli jätkälle nälkä kesken matkaa. Täällä on vaan 3. Yksi hypännyt. Kauhistus. Mä en voi päästää sua. Nää vitun vuohet ei saa tulla meille, kuule. Inspection is finished. Now get the fuck out of here. Border guards are obliged to check the technical condition of vehicles. Onko auto kunnossa? Onko auto kunnossa? Tulo kumi vähän puhki. Ei hyvältä näydä, kuule poika. Selvä, en mä keksi mitään. Aist vittu, hyvää päivää. On muuten harvinaisen paljon kokaiinia mukana tällä hetkellä. Pojat siinä takaa, hei. Tässä mennään bisnekseen yhdessä. Oi vittu, oi saatana, oi perkele. Ei, tää on kaikki hyvin. Voiko ne tulla tuolla luolas? Alikulkutunnelin rosvot täällä. Hei! Saatana mikä, siis miksi täällä on näin paljon täällä on ihan kyrpänä vihollisia kaikkialla. Tuo porukalla on niin paljon aseita, että mä luulisin, että me ollaan Amerikassa tai jotain. Mitä helvettiä? Ja kun ne ampuu aina sitä autoa. Nyt takas kotiin. Nyt ei pitäisi olla mitään, mikä aiheuttaa ambusheja. Hei, pois tieltä, mulla on kiire nukkumaan. No mitä te nyt? Hei! Vitun, miksi ne käy mun kimppuun? Ei mulla oo mitään! Ei mun vittu oo mitään! No more idleness. Yesterday the General Secretary signed the Act of Universal Work Obligation. There are professions that we no longer need in our country. In addition, entry to persons performing the following professions is prohibited. Journalist, teacher, artist. Marcel Saljev. Jos niillä on kaikki paperit kunnossa, niin sit ne on kriminaaleja. Ne on niin varovasti kato hoitanut kaiken. Ne on kaikki kunnossa, niin rupee epäilyttämään! Tästä löytyy saltana. Hanskalla kerrossa jotain. Artisti! Sairasta! Ai kuule, et oo kyllä pääsemäs maahan! Täällä on takalasi paskana! Itseasiassa mä otan itselleni paremmat lodgingit, kuulkaa. Jaha, viimeinkin kämppäesittely, tsekakaa. Actual sänky viimeinkin. Mulla oli varaa viimeinkin kalenteriin, viimeinkin. Joka näyttää väärää päivää, viimeinkin. Kyllä se jotain tekopyhää on, että tää poliisi aina huomauttaa kaikki rikkinäisistä laseista. No vittu, siinä ei kauaa men... Siinä ei kauaa mennyt. Ei! Älkää! Mun auto! Seis! Sitten aina heittäytyy tänne jonnekin saatanan pöpelikköön, ettei ne... Ette! Räiski mun autoa! Se menee rikki! Kuka vittu sä oot? Mä ois muistanut. Se on se siinä, mistä käy mun kimppuun. Oh god, se oli kaiken lisäksi vielä toiselta puolelta, eiks ollut? Ei, kyllä se oli tästä. Varo! Justice is served. Siis siinä vaiheessa, kun sut ambushataan 2x500 metrin sisään, niin se rupeaa olemaan vähän liikaa jo, imo. Anna kyyti. Mä vaan. Etkä naura! Tälle se kiusata! Ei vittu, ei, mennään, upgrade!
Tiedä mun äijät! Vittu, älä ammu me ikkunaa rikki, helvetti! Odottakaa siellä, arvoisat herrat, täytyy pari... Ei, tää on ihan kiva valtio, venakkaa nyt! Ampumaharjoitus on kesken, paukkupatruuna, ampumaharjoitus... Ai saatan, vittu mikä kyrpän aama, kuole paska! Joo, ihan hetki pieni! Kaikki on hyvin! Pysykää rauhallisin! Vittu, mun kontrabändit räjähti! Mun päivän palkka... Oi vittu, ai jumalauta! Sori, meiltä Michael Bayn uuden leffan kuvaukset tässä vaan, ei, kaikki on ihan hyvin. Jos teille nyt sattumalta tapahtuu joku vahinko, niin meidän valtio ei ole sit siitä vastuussa. Venäjällä tuolta ja kohtaamassa dokumentit, voitte sit allekirjoittaa. Älkää helvetti nousko autosta! Tervetuloa. Akarista, niin juu. Et vittu edes voinut... Mä otan sut valon pois. Et vittu edes voinut tätä pistää kiinni perät, niin. Joo, ravista nänniä siinä vähän. Sä menetit sun valoprivilitsin nyt, saatanan kalju. Sinne jäät. Kaikki pitää hoitaa itse. Varisu, me madre informatie et ovzavu et karat motel. Case is suspicious. Aika sus. Miten voi lähteä... Tässä on tämmöinen filosofinen kysymys nyt, että miten voi lähteä paikasta, jossa ei koskaan ole ollut? Kebabs, hoja to the kebabs. Iso kiitos kaikille subeille, jatkuvasti tuesta, kiitos lahjoituksista, tipeistä, kaikista pienestä, mitä teette meidän vuoksemme. Kiitos subilahjoittajat, tier 2 ja tier 3 subeille iso rakkauden osoituksista. Kiitos kaupan asiakkaille, kiitos sulle ajastasi. Pysykää mahtavina, morjes.